Oikein paljon tervetuloa uuden pätkän pariin. Tää klippi on snadisti irrallinen näistä muista, ja tää liittyy eilisen illan keskusteluihin, minkä Ilari heitti yhdessä Kisen kanssa, kun ne oli käynyt aikaisemmalla videolla tämmöisellä, miksi sä kutsut sitä? Se oli niin kuin delfiini-uinti. Jotkut, ketkä on nähnyt sen videon, kun me oltiin Pohjois-Delfiinuinnilla, ja sen jälkeen käytiin paikallisen luo Suomessa ja tälleen, niin siihen liittyen. Niin tää jätkä laittoi siis Ilarille viestiä, että hänellä on ollut tosi vaikeeta. Ja tää ei ollut semmoisessa mielessä, että se oli silleen kerjäämässä tai mitään, vaan se kertoi siitä, että kun hänellä ei ole 6 päivään ollut asiakasta yrittäjänä ja tämmöisessä maassa. Niin näillä ei tuli semmoinen idea, että miten me voitaisiin auttaa näitä. Mä tulin vähän myöhässä siihen keskusteluun ja se keskustelu oli silleen, että meillä tuli tämmöinen idea, että mitä jos pistetään tämmöinen keräys pystyyn. Mä olin silleen, että okei, että wow. Että on upea idea, koska tässä maassa se, mitä sä tienaat oikeasti kuukaudessa, on todella vähän. Mä sain kuulla, että paikallinen ravintolatyöntekijä tienaa 1 000 000–2 000 000 paikallista rahaa, joka tarkoittaa niinku 60–110 euroa kuukaudessa. Se on tosi vähän. Mut Ilarilla tuli semmoinen idea, että kun tää raha, mitä heille voi antaa, mikä merkkaa tosi paljon, on se, että puhutaan niinku yksittäisistä satasista. Tullaan tekemään keräys YouTube-donateiden avulla. Ja useasti jengi ajattelee, että tämmönen hyväntekeväisyys tai muuta, niin semmoinen oma raha ei merkkaa mitään. Niin ihan tälleen informaatioksi, jos puhutaan muutamista satasista, 200–300 euroa, niin yksittäiset sentit merkkaa yllättävän paljon näille. Nää tienaa siis muutamia euroja päivässä. Sanotaan, että 10 euron päiväkohtainen palkka on niin kuin iso raha näille. Niin se, että jos sä pystyt edes 1 euron antaa donaamaan näiden jätkien kanavalle, ja siitä tehdään video sitten, kun mennään antaa tälle paikalliselle jätkälle pikkusen helpotusta omaa arkeen, koska se kertoo siinä videolle, että kaikki ylimääräinen raha, mitä hän tulee, niin hän remontoi tätä kyseistä kämppää. Edes vähän. Joo, eli mekin ollaan äijä, ketkä heittää paljon niin kuin videon läppää, ja jotkut voi miettiä, että me ollaan ikinä tosissaan, mutta tämä on ehkä semmoinen juttu, mistä me ollaan niin kuin oikeasti tosissaan, koska se, että me oltiin sen niin kuin tämän Dodin luona, niin silleen, että heti kun me oltiin hetki niin kuin hengailtu sen kanssa, niin se oli niin kuin niin mukava kaveri, ja se kutsui niin kuin meidät sen kotiin niin kuin syömään, että niin kuin tekee meille ihan ruokaa niin kuin ihan tosta vaan ilmaiseksi, ja sitten se, että me oltiin ostettu se delfiiniuinti, niin se oli silleen, että mitä te haluatte niin kuin tehdä täällä, me puhuttiin siitä, että me halutaan mennä sinne niin kuin yksille Waterfallelle, mikä on tunnettu siellä pohjoisessa, niin se oli silleen, että hän voi niinku näyttää tien sinne. Se niinku äijä, sen niinku sydän on täyttä kultaa, että se ei, niinku, se ei hyötynyt siitä oikeasti mitään. Et jotkut vois ajatella silleen, että ne yrittää vaan niinku hyötyä jotain, mutta se ei hyötynyt siitä yhtään mitään. Se lähti näyttää meille tietä sinne Waterfallelle, kutsui meidät niinku sen luo himaan safkaamaan, ja sekin, että niinku, et se hima oli aivan keskeräinen, me mentiin syömään sen niinku eteisen lattialle, koska ei siellä ole niin kuin mitään ruokailutiloja esimerkiksi, että sen kämppä, sillä oli, osa kämpästä oli ihan ok, mutta osa kämpästä oli aivan kesken, sillä oli niin kuin seinät, mutta katto oli vaan semmoinen peltikatos. Se niin kuin sanoi, että kaikki raha, mitä sillä tulee ylimääräistä, mikä on siis niin minimaalista kuin voi olla, niin sitten se niin kuin pikkuhiljaa rakentaa kämppää eteenpäin. Ja meille tuli paha fiilis just se, mitä Roope sanoi, että no kun me oltiin oltu siellä, me saatiin silloin, sillä niin kuin yksi suomalainen asiakas oli niin kuin maailman kiitollisin siitä, että sai asiakkaan, mutta nyt se laittoi just eilen vai edellispäin viestiä, että nyt se tarvitsisi niin kuin jotain jeesiä, että sillä ei ollut 6 päivää yhtäkään asiakasta. Ja miettii, että sulla on keskeräinen kämppä, sulla on perhe elätettävänä, ja sulla ei niin kuin viikkoon käytännössä töitä, vaikka sä yrität tehdä mitä. Niin se oli sille aika se oli, koskettava setti. Se oli pysäyttävää. Ja kun tän sano ja avasi tätä asiaa, mä en ollut täällä Balilla silloin vielä, niin mä olin silleen, että jengillä on täällä oikeasti tosi vaikeeta. Mutta se, että me pystytään suomalaisina ja eurooppalaisina kohtuu hyvä tulosina pystytään auttamaan tämmöistä perhettä, niin se olisi niin kuin makea juttu. Ja se, että nämä jätkät oli silleen, että me halutaan auttaa, ja se tuli suoraan sydämestä, ja mä olin silleen, että vau, että toi on upea ele. Niin tässä muutaman päivän aikana, ja lisänä vielä, että nämä paikalliset uskoo karmaan. Eli tämä ei halusi jeesaa teitä, kun te menitte sinne Waterfallille. Se halusi olla hyvä jätkä teille. Niin nämä kaikki uskoo siihen karmaan. Sen takia täällä ei ole niin paljon mitään rikollisuutta, totta kai yksittäisiä tilanteita on. Sekin, että silloin kun mä sairastuin, mulla oli se kova kuume ja se juttu, että mä tarvitsin sitä, niin kuin, silloin se hoitaja tuli himaa, niin sekin soitti mulle niin kuin videopuhelun. Heti kun se näki sen IG-story, soitti mulle videopuhelun, että, niin kuin, että brother, is everything okay? Oikeesti. Sille, että me oltiin nähty, tiedäkö, niin kuin ns. Yhden päivän vaan. Niin se soittaa mulle videopuhelun WhatsAppissa, että onko sulla kaikki hyvin. Ja silleen, niin kuin, että sillä on ikävää ja kaikkea. Niin se on jotenkin
sairasta. Niin sen takia me tehdään nyt, mulla on todennäköisesti menossa sinne niin kuin Gilin saarelle nyt joksikin 3 päivää about, tai silleen, että me mennään nyt 3-5 päivän päästä sinne pohjoiseen. Ja kaikki donatet, mitä me saadaan nyt teiltä, me aiotaan itse laittaa myös oma kortemme kekoa. Ja sitten se, että jos te haluatte auttaa tätä Dodia, niin 3 päivän aikana, kun te donaatte, niin me annetaan kaikki rahaa Dodille silloin about 5 päivän päästä, kun mennään sinne pohjoiseen, niin me yllätään sillä rahapotilla, mikä se tulee olemaankaan, kaikki siis ihan niin kuin joku 5 euroakin, vaikka me vietäis sille, niin se olisi siitä tyytyväinen, koska se on niille niin kuin rahaa. Jos mietitte, että oikeasti jos sä lasket ton 100 euroa ja jaat sen 31, niin se on pikkusen reilu 3 euroa päivä. Eli se, että donaatte vaikka 1 euron, niin se auttaa yllättävän paljon, vaikka yleensä se ei kuulosta hirveän isolta summalta, mutta yksittäinenkin euro auttaa erittäin paljon. Jep, eli nyt tämä video on julki, niin 3 päivää, että kaikki varmasti ketä näkee tämän videon, niin voi laittaa. Niin 3 päivän aikana kaikki donat, mitä on tullut, niin me annetaan kaikki rahaa tälle Dodille. Ja laittakaa siihen donateen, vaikka jos jaksatte, niin laittakaa siihen vaikka englannin kielelle joku viesti, niin luetaan kaikki teidän viestit Dodille, koska siitä musta tuntuu, että se voisi olla niin kuin aika koskettava sillekin. Että jos teillä on jotain tsemppejä Dodille tai jotain muuta, mitä haluatte sanoa, niin me luetaan ne Dodille, sit kun mennään antaa nämä kaikki rahat sille. Mä itse vähän liikutun tästä, koska tää on oikeesti ihan siis todella... Mullakin tuli jossain kohtaa ja niinku silmissä vähän kostuu, mutta... Mut jokainen euro auttaa, oikeesti. Jokainen niinku euro auttaa, vaikka me autetaan niinku yhtä ihmistä, mutta siellä oli niinku niin puhdas ja hyvä sydän kuin voi olla. Siinä ei ole niinku mitään järkeä. Että jos voidaan niinku tommosta, että vaikka me autetaan yhtä ihmistä, mutta samalla siinä on perhe ja kaikki mitä me autetaan, niillä oli nuori lapsi, vaimo, niin koitetaan yhdessä kerran. On sit saadaanko me kasaan 10 euroa, 100 euroa, 300 euroa. Niin se on niin kuin joka tapauksessa iso raha ja apu sinne. Niin tehdään tästä yhdessä siisti juttu. Mennään ensi viikolla viemään jossain kohtaa ne rahat sinne ja tehdään Dodi iloiseksi, koska oikeasti se on sille iso juttu. Jos ei silloin 6 päivää ollut yhtään asiakasta, niin silloin on ollut kyllä on ollut niukkaa ja niin on ollut koko perheelläkin. Jep, joten joo. Kiitos kaikille, ketkä on mukana. Me ollaan itse tässä mukana. Ja joo. Ei kai siinä. Nyt, jos vielä intoa löytyy, niin mennään katsoa, millainen oli meidän eilinen päivä. Let's go! Nice. Caramel frappe. Jotain ruokaa. Eli hyvää huomenta vaan. Uusi päivä, muuttopäivä, surffauspäivä. Huomenna on pelipäivä. Eli jos joku on missannut yhden videon, niin saatiin Roopellekin yhden pelin pelaajasopimus Bali Bulldogs FC:hen, niin päästään huomenna Suomi-triolla painamaan. Mitä mietteitä huomista pelistä? Innolla odotan, että mitenköhän Roopella mennään. Jep. Koska täällä on aika kuuma ja Roope ei ole vielä tottunut tähän kuumuuteen, niin voi olla, että sillä on sama kohtalo kuin meillä ekan pelin jälkeen, eli paha on tilanne. Ja se ei varmasti ymmärrä, että mikä sitä odottaa. Niin kuin mekään ei tiedä, että mikä meitä odottaa. Se tulee olemaan ihan luvilla. Jep. Milloin meidän ekat pelit, ja itse asiassa vieläkin, niin puoli aika koittaa aina, niin se tulee ihan kylmä, semmoinen kylmä, vai ulkona joku 33 lämmin, että se kroppaa jotenkin ihan sekaisin siitä juoksemisesta helteestä, mutta... Se on semmoista. Kaulataan jo tässä vaiheessa, että ensimmäisellä puoliajalla, kun Roope on pelannut, niin se tulee valittamaan, että sillä on pirun kuuma ja tulee vähän kylmiä väreitä. Hyvin koulattu. Eilen ei surffaus ihan lähtenyt, niin tänään odotetaan uusi yritys, toivottavasti onnistuu tänään. Joo. Nice. Niin ja joo, meidän pitää itse asiassa 1.5 tunnin päästä lähteä tästä kämpästä, niin ruvetaan etsiä uutta kämppää. Mä vähän kattelin, löytyykö ihan, katoiko sä sitä viestä linkki? Joo, se oli hyvän näköinen. Pitäisikö se ottaa vaan, ei kun sä oot kommentoinutkin. Joo. Otaks mä tämän pois? Onko se jossain lähellä? Uluvatus, vähän etelässä, aika keskellä saarta tai sitä. Joo. Eikö se hyvä? Joo, Roopelta tarvii kysyä, kun Roope on Parkkosen kanssa golfaamassa. Roope otti nyt sen golfi. Mitä 150 euron golfin tohon, niin me ei lähdetty nyt tänään mukaan sekoilemaan. Eikä olisi ollut varmaan asiaakaan. Ei kyllä tullut kutsuakaan, mutta kuitenkin. Joo. No, 99 puntaa. Mulla on nää jostain syystä puntana, mutta... Mulla oli näkyy 91 euroa. No, no niin, hyvä. Yhdessä saada varata. Varataan tänne kämppä, tein ei varmaan tarvitse loppuun ihan. Joku moi. Täällä me nyt ollaan. Joo. Tää oli aika hienolla alueella ainakin. Täällä oli kunnon vartiointi ja... Tai joku tämmönen villakompleksi alue. Villanaapurusta. Ja 90 yökkö.
Joo, vissiin. Saa nähdä, minne sisältä, mutta ainakin ihan hyvät arvostelut oli tullut. Tämä room touri kohta. Mä en tiedä, päästäänkö me checkinnaamaan vielä tänne, kun täällä oli vissiin siivous vielä vähän vaiheessa. Mutta kahtellaan. Moi! Moi! Charles, olet? Jäätäpä. Oh my god. Me mentiin niinku sukeltaen noitten kanssa tai snorkkelua. Terve! Joo, tehdään kohta kattavampi room touri, mutta tää on joku ihan sairas. Kaloja ja kilpikonnia. Kuinka pelejä? What? Täällä on kaloja, kilpikonnia, jees. No tehdään pian kunnon room touri, mutta tää on aika sairas. Joo. No niin, siivoitto lähteni ja otetaan asunnon esittely. Ensinnäkin piha-alue on tämmöistä rauhallista, koska tää ei ole mitään niinku yleistä katua, vaan tää on pelkästään tämmösiä villoja täynnä tää niinku alue. Täällä on tämmönen oma asuinalue, missä ei ole yhtään liikennettä, eli rauhallista on. Ja sitten menemme sisään ja heti on kiva pikkyltti, että welcome to our paradise. Ja paratiisilta tää kyllä niinku näyttääkin. Hinta oli, eikö sanoiko se hinna jo? 90 €, mitä Kise just laski quick math, niin jos me tässä otettais 300 vaikka kuukaudessa olisi 900 € kuukaudessa per henkilö. Ja kaikilla on tämmönen niinku oma majoitus, mutta no haluatko sä näyttää lisää? No siis tossa on tollanen, mikä tää on, ulko-olkkari vähän niinku. Joo. Tossa on kaikki lautapelejä. Scrabble. Tossa on skeittilauta. Joo. Hetkinen. Joo, tänään skeittivideo. Ja tänään pelataan varmaan jotain lautapeliä sitten myös. Joo, tossa on tämmönen hieno, tämmönen, mikä tää on? No tämmöset kävelyjutut tämmösen altaan päällä ja täällä on täynnä kaloja. Ja kuulemma 2 kilpikonnaa vai? Kaksi. En mun mielestä sanoa 2, mutta mä näen kyllä yhden vaan. Ehkä se toinen on hukkunut tänne pohjalle. Joo. Sitten tästä menemme varmaan. Tässä nyt tuli mun tämmönen työhuone. Ja tässä on tämmönen niinku olkkari. Jos me halutaan illalla täällä katsoa jotain leffaa vaikka, niin täällä voi katsoa leffaa yhdessä. Työpiste. Sohvat. Tämmönen olkkari. Iso telkkari. Ja täällä on kaikki hienoja tämmösiä. Tähän on niin kuin panostettu kyllä. Ja 2 tuommoista yksittäistä sänkyä. Levesänky, aina levesänky, mutta mä katsoin nääkin aika leveit jo yksinään, niin eiköhän tohon yksi poikkeli mahdu. Kitara. Osaatko soittaa? No. Osaatko sä? Niin ei kun niin, täällä on vielä makkari, ei kun mikään kylppäri. No. Kylppäri, aika modernin näköinen. Tuohan jemmassa. Joo. Sulla on vaan yksi suihku täällä. No mulla on 2. Sitten siirrymme tuonne länsisiipeen, missä asustaa Mr. Cameraman Emil Kiiskinen. Empulle tämmönen prinsessa sänky. Prinsessalle pitää olla. Ja sit katsotte täälläkin niinku työpisteet. Nää on kyllä miettinyt tämmösiä niinku työläisiä hyvin. Joo. Mikä on kiva. Tossa on kirjoja, mitkä aion todellakin lukea. Joo. Sitten tossa on yksi suihku. Ulkosuihku. Ja erikseen sisäsuihku. Joo. Tiäksää. Tiäksää, ymmärräksää. Onko tää kuivuri? Onko tää vesukone? Onko ihan pesukonekki? Diamond John. Wash. Hetki. Pitäisikö pestä pyykkiä? Vois kyllä pestä pyykit ilmaisella. Joo, tää on hieno. Mulla on partsi tässä kanssa. Se on saajaksi. Partsi, tähän me tullaan illalla. Siinä vaan yksi tuoli, mutta järkätään lisää. Sitten parvekkeelta pääsee. Tuossa oli oma käytävä näytös pieni, mutta tästä pääsee myös suoraan Kisen parvekkeelta alas. Eli hahmotukseksi. Tuolla on se mun kämppä ylhäällä. Sitten tullaan tähän meidän... Tää yksi mun lempipuuleista tähän asti. Tossa on tuonne niinku porei tulee tuolta. Siinä pystyy ottaa vähän selkähierontaa. Tässä on aika hienot tämmöset setit. Keittiö. Aika perussiisti keittiö. Ruokailutila. Joo. Mutta tää on ehkä niinku yksi hienoimpia paikkoja tässä kämpässä. Tossa me lilluttiin varmaan joku pari tuntia. Ja niin. Tästä pääsee myös tonne etupihalle niin sanotusti. Nyt me tultiinkin sen talon kautta. Joo. Sitten on vissiin raavehuone täällä. Mr. Roberts huone. Onhan tääkin nyt nätty. Iso kylppäri. Ai siellä on joku salapiha kanssa. Ajattelin tulla yllättämään, mutta tää on ihan vielä. Aika paljon kaikki salapihoja. Joo. Onhan tääkin nyt hieno. Ok. Sanotaanko, että aika hyvä hintalautasuhde, tai itse asiassa aika pirun hyvä hintalautasuhde. Ei valittamista. Mutta tässä me nyt ollaan yksi yö. Huomenna mennään matsiin täältä. Sitten meillä on matsia, sen jälkeen lähdetään varmaan ainakin näyttää Roabelle Gilinsaaria tai jotain muuta. Ja jossain kohtaa sitten pohjoiseen kattoo Dodi. No, oliko se siinä? Meillä on video valmis. Nyt jo. Kello on mitä se on? 3:30. Joo. Se on erittäin iso bonaari. Sitten me saadaan tänään aikaisin video pihalle. Faktos. Joo. Mitä muuta? Ruokaa tarvitaan. Alright. Welcome to the our grip. Yeah. Tois mennä sanoa vissiin alussa, mutta sanotaan nyt sitten niinku tässä niinku lopussa. Joo. Ja joo. Odotetaan
katsojakysymyksiä, niitä oli kaivattu pitkästä aikaa, niin katsojakysymykset tänään poolilla. Yes. Reenaan huomista maalia varten. Joo, tilattiin nyt erikseen ruokaa ja sitten erikseen tilattiin kaupasta juotavaa, koska meillä on huomenna peli, niin me tarvitaan nyt paljon niitä kaikkia urheilujuomia ja niitä. Niin tästä saattaa tulla aika hyvä skaba, koska ruoka on nyt valmis ja kuski sai nyt ruoan mukaan. Ja sillä näyttää, että menisi tämmöinen 14 minuuttia. Sitten meillä on kauppa. Your order is ready ja driver is picking up. Ja mun mielestä tulee tuolta ihan samasta suunnasta, aika saman etäisyyden päästä, niin nyt tulee kova skaba. Ruokakuski vastaan juomakuski. Jännittävää. Pysykää kanavalla, näette kumpi voittaa. Onko vähän kontsa lopussa? Kontsa ei ole lopussa. Mutta vaan asunnon esittely joka päivä ja... Uusi ääripää niinku tylsimmälle jutulle, mitä me ollaan täällä vedetty. Mutta tässä nyt on Joo. Ei ole selityksiä kyllä löydy tähän. Mut on niin kiva villa, niin me nyt halutaan ehkä viettää täällä aikaa, niin tää on tämmöstä joskus. Se mitä mä oon pohtinut, et nytkin kun me ollaan täällä niinku 10 viikkoa, ei edes väsytä, mut haukortti. 2,5 kuukautta, niin silleen, että vaikka joku voi miettiä, että miksi me ollaan joka päivä niinku kämpiltä, ei nyt todellakaan olla joka päivä, mut siis välillä, että miksi me ollaan pitkin päivä niinku kämpillä. Mut sit kun alkaa miettiä, että me ollaan täällä 2,5 kuukautta, me käytännössä asutaan täällä, niin sit jos sä oot Suomessakin 2,5 kuukautta, niin et sä niinku... Kyllä sä sielläkin oot niinku himassa. Niin. Niin tää on vähän niinku mielestä sama juttu, et ei joka päivä tarvii tehdä mitään. Joku päivä voi myös ladata vähän akkuja. Henkilökohtaisesti Suomessa jos olisin, niin olisin varmaan syyskuun puolivälistä maaliskuun alkuun kokonaan kotona. Jep. Et se on eri, jos me oltais tää reissus joku viikko tai 2 viikkoa, niin varmaan joka päivä pitäisi tehdä, että näkee maiseman paljon. Mut nyt kun me ollaan täällä 2,5 kuukautta, niin me kyllä kerätään näkee kaikki, että välillä vaan tykätään chillaa himas. Ja tänään meillä tulee ehkä tänne uusi suomalainen vieras, ketä on tullut Balille, joku kuvaaja heppu, niin tulee varmaan tänään tänne meinkaan hengailemaan, niin päästä tutustuu taas uuteen seurueeseen. Se on hyvä, että tulee uusia tyyppejä. Tämä Roopekin on hyvä, koska se niin kuin silloin vähän kiire käy näitä juttuja läpi, niin me ollaan vähän niin kiireellä sitten mukaan, niin saadaan kuvattuakin jotakin. Teemme ihan makkoiluksi. Jep, jos ei tulisi ikinä uusia kavereita, niin varmaan oltaisiin himas joka päivä. Huomenna peliä sen jälkeen alkaa tapahtua ihan pirun kovaa, koska Roopel alkaa olemaan sitten joku ehkä viikko reilu jäljellä, niin moro. Jep. Yep. Rimakasi. Have a good day. Mä olen musta kissa. Ruuat tuli, katsotaanpas mites toi toinen. Tääkin on ihan just tässä. Eli ruoka oli joku minuutin ennen. Niin ei jumaa. Mennään suusiksi. Hillary. Yeah. Hillary. Yeah. Yeah. Oh, okay. Thank you very much. Thank you. Tää meni nyt vähän pieleen, koska meillä oli kisa. Ruoka vastaa juoma ja ruoka voitti jollain puolella minuutilla kautta minuutilla, mutta silti juomakuski sai pääpalkinnon ja sai tippi. Eli nyt häviäjä voitti. Erikoista. 4 tonikkaa. Koska tänään menee molemmin lyhyet ja huomenna lyhyet ainakin. Varroi. Aika mörköjä. Sitten parit sokerit myös kylkeen. Oho. Safka, tai otetaan samalla varmaan vähän katsoja kysymyksiä. Vai syödäänkö mennään altaan ja ottaa kysymykset? Ihan joo. Joo. Okei. Okay. Safkataan ja kysymykset alkaa tulemaan nyt. Respectable. Vaihdetaan akkuja ja ruvetaan kuvaa Q&A. Mä teen vaikka pari punnerista, kun säkin teit. Ettei jää ihan jalkoihin. Ja 365 päivää vaan edellä. Okay. No niin, tervepä terve katsojat ja tervetuloa tänne Q&A-osioon, mikä ei olla nyt. Nyt meillä on niin paljon hommia tossa noin viimeisen viikon aikana, niin ei oo hirveästi Q&A-ta pidetty. Hitto, että on ollut homma. No paljon on kysymyksiä, että kuka on toi 4. tyyppi tuossa koskenlaskuvideossa. Niin siinä veneessä siis oli minä, Ilari, Roope ja Hermanni. Ja Roope on siis Roope Rannisto. Se pelaa killassa myös ja tekee YouTubea.
Joo, ja sitten vaikka että suuri osa ajatteli tolleen, mutta sitten sille yhdelle, ketä oli niin kuin Hermannista kysynyt, että kuka on Hermanni, niin se on meidän uusi frendi, se laittoi meille viestiä, että pääseekö katsoa peliä. Se oli just reissaamassa, tämä reppu reissaamassa ympäri Aasiaa. Niin, se tuli katsoa meidän peliä, ja sitten me käytiin sen kanssa syömässä, ja sitten me ollaan välillä aina hengailtu. Joo. Onks Ilulla kaikki ok, vähän omissa ajatuksissa ollut viime päivät? Ei kun tää on tullut jo 3 päivää sit. Mä ajattelin, että mä oon ehkä nyt viime pari päivää ollut. Mutta tämä kommentti on tullut jo sitä ennen. Onko mä ollut ajatuksessani? Se oli se sairauden jälkeen. Eikö niin? Kun me oltiin muutettiin siihen uuteen villaan, Django. Joo. Kyllä mulla on... Ootas. No toi on tullut kyllä 3 päivää. Sitten ei mulla... No silloin mä olin kipeä. Sen takia mä olin aika poissa pari päivää. Ja nyt musta on, että mä oon viime päivät ollut vähän silleen. Mulla on vähän kasaantunut kaikki to-do-listaa hommia, mitä pitäisi hoitaa. Mutta kun täällä niitä ei jaksa hoitaa ihan yhtä hyvin. Mutta onneksi mä nyt sain, oliko se eilen hoidettu aika paljon. Niin on saanut silleen. Välillä jos on kaikkea muita ajateltavaa, mitä pitää hoitaa asioita. Niin sit mulla jää ainakin väliin silleen päähän pyörimään. Että sit mä oon välillä vaan niinku ajatuksissani. Että mä oon vähän niinku toisessa maailmassa. Mä vähän niinku suunnittelen, että miten mä saan ne hoidettua. Mut joo, kaikki on hyvin. I am fine. Hei, tää on ihan hauska kysymys. Onks killas tullut mitään riitoja koskaan pelaajien välillä? Entä onko siellä tullut erilaisia porukoita? Ei. Ei oo. Mielestä joukkuehenki on ollut aika pirun hyvä. Ja porukoita. Yllättäen vähän jopa sanoisin. Totta kai aina tietyllä on parhaimmat tutut ja ns. Parhaat kaverit, kenen kanssa enemmän hengaa, mutta... Kyllä kaikkien kanssa pystyy järryttelemään. Joo. Kyllä kaikki ottaa kaikki huomioon ja kaikkien kanssa järrytellään, eli... Ei ole kyllä mitään porukoita. No en mä tiedä, onko täällä hirveästi muita. Ei ole tullut paljon kysymyksiä. Niin. Laittakaa lisää kysymyksiä, niin vastaillaan lisää, mutta... Joo. Koska huomenna on pelipäivä, niin Tonde oli laittanut aika hyvän kommentin. Ai niin, joo. Niin sen voisi nostaa. Nostetaan ehdottomasti. Donatet, Gamer Spray, 2 euroa moro teille. No, no, moro sulle. Ja sitten tää Tonde. Paha pohja perkele. Saakeli, kun aloin miettiä, että mikä treffivyyhti. Plussakengi tietää jo, Plussakanavalle tullut vähän treffijuttuja. Mikä treffivyyhti multa mennyt ohi, kun olin satavarma, etten kyllä yhtäkään videoa missannut. Mut Ilu livahti niin salakavallasti sieltä Hermannin kanssa pois edellisessä videossa, että en edes tajunnut. Pistetään ihan mielenkiinnosta 50 euroa panokseksi, jos Roope iskee maalin pelissä. Se olisikin sairas debyytti Bulldogseissa. No siis tämähän on Roopen ainut peli. Paitsi nyt jos Roope siirtää lentoon, niin se saattaa kerätä toiseenkin. Ei ajatella niin pitkälle. Ei ajatella, mut kuitenkin Roopen lähtökohtaisesti ainut peli Bulldogsissa, niin 50 euroa maalibonari, aika kova. Kyllä. Mitä sullakin on yhden maalin päässä 50 euron bonus, eli jos te molemmat teette maalin, niin se voisi tulla 100 euroa matkakassaan. Joo. Mutta ei mietitä niin pitkälle, jos sitäkään vielä. Ei, se on ihan kovaa peliä. Niin... Joo. Mä en muista, täällä varmaan Riitta Piiström, kiitos 200 eurosta. Kattanut kaikki Cliffan videot, siis kaikki. Äijällä oli 200 videota. Toi on kyllä kova. Tumalation. Ihan vaan Sami, kiitos 2 euroa. Ihan Koukus, kiitos 2,5 euroa. 6 euroa Messi vai CR? Messi. Messi. Onks nää käyty jo? Mä ajattelin, että Messi CR on kyllä käyty jo. Hei, kiitos kaikille. Täällä alkaa sopivasti vähän satamaan, niin me laitetaan musiikit soimaan ja chillataan tässä poolissa. Ja kohta meillä tulee uusi kaveri tänne kylään ja Roopekin tulee vissiin pian. Niin kahtellaan mitä tänään sitten vielä. Kyllä. Varmaan tänne kotiilta. Mielellään. Koska niin, me siis piti mennä taas surffaan, mutta ilmeisesti tänään ei ollut. Jälleen kerran surffaa pitäisi vissiin mennä aamulla, ja me ei nyt aamulla päästy. Niin vissiin nyt ei enää ollut hyviä aaltoja, niin ei mennä tänäänkään surffaan, mutta mennään joku päivä. Kyllä te sitten näette, kun mennään. Mm. 2 päivää yritettiin, mutta ei ihan lähtenyt. Ok, nautitaan hetki altaasta. Tämä on suomalainen. Moro. Ilarin moro. Tää on kyllä, ja yllättävän, niin kuin, yllättävän halpa, mitä tää oli 90 ja miettii 3 hengellä. Kaikilla vähän niinku oma mökki tässä. Helppoja kirjaimia tulla. Joo, tänään oli ihan sairas päivä. Nyt pelataan Scrablea. Onks Kisellä asiaa? Sä voit lopettaa. Ei mulla mitään asiaa. Lopetan. Jos mietitte, miksi me ei tänään tehty hirveästi, me odotetaan tämän jalkapallon niin tosissaan, että me säästetään kaikki energiaa huomiseen peliin. Ja jos mietitte, että miksi me otetaan jonakin muina päivinä rennosta, kun meillä ei ole peliä tulossa, niin sehän johtuu siitä, että meitä ei kiinnosta. Otatte lomailun niin tosissaan. Paljon. Niin. Ei, että pelkästään lomailu. Oikeastaan mun täytyy lopettaa tämän kiroilun. No niin, pitääkin. Te olette vitsi koko ajan lomalla. Vitsi. Meillä on yhtäkään lomapäivää vielä pidetty.
Faktos. Eli jos joku miettii, että tää on helppoa, niin... Niin tää on. Se on hyvä lopettaa. Morjes.